Johku heitä noin. Voi Vitalis. No niin, tervetuloa toisen jakson pariin videosarjasta Amatöörin tuloskierroksia. Ja kuten kuvasta näkyy, tänään ollaan saavuttu upealle Äijänpellon frisbeegolf-radalle Espooseen. Tämä taitaa muistaakseni olla AAA1 reitattu rata. Täällä on muun muassa pelattu junioreiden SM-kisat vuonna, olisiko ollut 2021, eli aivan loistava rata ja ihan ylivoimaisesti yksi omia lemppareita. Käytiin viime viikolla pelaa Varistossa tällainen samanlainen tuloskierros ja nyt sitten matka jatkuu kohti toista kierrosta. Eli Äijänpelto on upea rata, todella vaikea. Eli nyt viimeksi kun pelattiin Varisto, niin nyt nousee siis vaikeustaso huomattavasti. Eli täällä on paljon pitkiä par nelosia ja par vitosia. Hyvällä avauksella ei vielä tavallaan tehdä mitään tulosta täällä monellakaan väylällä, eli vaatii yleensä vähintään se kaksi ja tietysti parvitosilla sitten kolme erittäin hyvää heittoa, usein jopa erittäin pitkiä. Ei muuta kuin kohti ekaa väylää. No niin, ensimmäinen väylä. Tää on 87 metriä, par kolme. Yksi niistä harvoista, mikä tuntuu tällä radalla semmoselta, että on tavallaan pakko saada pörö. Eli täällä ei kovin montaa niitä ole tarjolla. Kolme mahdollisuutta. Fore vasemmalta. Siellä on sitten tosi paljon puita pelissä. Suora midari tuosta keskeltä. Ja sitten mitä itse usein tykkään pelata tuolta oikealta, iso hysse. Et ihan mikään tavallaan se sulle luontaisin heitto, niin sitä kannattaa tässä lähteä tarjoamaan. Ja pieni takatuuli, niin me lähdetään vakaalla midari, vakaa kautta suora midari, niin ihan snadi antsa tosta taittaa tosta vasemmalta. Joo, vähän matala laitetaan taas kerran ekan avauksen piikkiin, mutta olisiko ringin reunoille jäänyt? Ihan täydellinen keli Äijänpeltoon. Tuolla on varsinkin ne peltoväylät, kun tuolla aukeaa, niin on tosi vaikeaa tuulella. Nyt ei tuule yhtään, tosi lämmin. Kello on jotain, mitähän se olisi aamulla 9. Tähän jätettiin semmonen, mitä tää nyt olisi, 7 metriä ehkä. Päivän eka putti, joo. Harvittavan pitkä, mutta katsotaan. Ai ai, se huono ollut. Yläpantamissi on aina parempi kuin alarauta, eikö näin ole? Ei tästä tosiaan itseään ruoskia tarvi, jos ei pörää ota heti ekaa väylää. Että tämä on pitkä ja raskas rata, jossa koetellaan kyllä niin henkistä kuin fyysistäkin suorituskykyä. Kakkosväylä, par kolme, 86 metriä ja aika samanlainen heitto kuin tuossa ekallakin. Ehkä vähän pitäisi saada tuonne oikealle driftaamaan, ei ole mitään vaaraa oikeastaan missään ja tässä ei oikein ole mitään mut reittiä kylläkään. Tuolla ei oikein pääse hyssellä ja tuolta ei pääse, eli suoraan vaan. Ja tällä rekolla, tää on vakaa kautta suora, niin kovaa vaan flättinä tosta keskeltä ja toivotaan, että driftaa tonne oikein. Se oli aika, vähän ehkä vajaaksi, saattoi jäädä jopa kympin putti siihen, että katsotaan taas koetellaan puttaamista. Nyt on hirveät paineet, kun Varistossa meni putti niin hyvin, niin tässä on täälläkin kulkemia. Joo, kyllähän tähänkin jätettiin taas tehtävää. Tätä 11 metriä ehkä.
oikean kautta kun muistais. Alarata. Olipa huono. No. Joo. Paarilla tästäkin jatketaan, että niin kuin sanoin tuolla, niin näistä mielellään edes toisesta ottaisi sen pörön, mutta puttaaminen on hieman hataralla pohjalla, sanotaanko näin. Niin, pitkän siirtymän jälkeen saavuttiin väylälle 3, 180 metrinen par 4. Tämä väylä kääntyy tuolta noin 100 metriä, vähän alle 100 metriä, 90 metriä, niin 90 metrin päästä kääntyy 90 astetta oikealle. Paras heitto tässä on kova fore vasenta puolta, joka feidaa rajusti tuonne oikealle, koska mitä pidemmälle sä pääset, niin se helpompi olisi toi toinen heitto. Ja itellä ei ole sen verran hyvää forea, niin alivakaalla putterilla hyssestä ja tuosta vasemmalta ja sitten se driftaa tuonne oikealle. Tärkeintä olisi päästä keskelle väylää. Taisin kävellä kamera eteen, mutta joo. No nyt kävi se ongelma, että heitin liian korkeen, niin se ei sitten lähtenytkään driftaa oikealle, vaan se vaan meni nokka pysty suoraan. Eli nyt mä menetin tavallaan 30 metriä siitä, mistä mä olisin päässyt sit kakkosheittoon heittämään. Nyt on tosi pitkä kakkosheitto jäljellä, että mitähän tonne nyt korille. 120 varmaan ehkä. 110-120 toisella heitolla. Tässä onnistunut backhand on tuossa pari 30 metriä edessäpäin. Et nyt jätettiin itselle tosi pitkä heitto tonne. Nyt tässä on vielä se ongelma, että tosi vaikea ottaa vauhtia, kun on näin liukasta. Joo, eli driveria ja tarkoitus olisi pienestä hyssestä saada se nousemaan vähän oikealle ja sitten on koivun oikealta puolelta päästä kohti koria. Se epäonnistui ihan täysin. No, hyvä lähäri ja jatketaan paarilla toivottavasti tävälle jälkeen. Tähän jäi semmonen. Mitähän tästä nyt olisi matkaa? Itse asiassa tässä olisi varmaan hyvä paikka näyttää meikäläisen uusi lelu. Nyt kun se on kerran ostettu, niin sanotaanko näin, että en mä välttämättä hirveästi hyödy tästä mitään, mutta mä oon väline urheilija, niin tässä on kiva leikki. Katsotaan me tästä sit paljon tonne on niinku korille matkaa. 62 metriä. Tää on lähinnä kenttätreeniä varten. On kiva. Kiva tsekata vähän metrejä ja katsoa miten kesän mittaa sitten kehittyy. 60 metriä eli tuolta vaan ylivakaalla. Ihan tosta niinku oikeanpuolimaisesta koivusta vähän vasemmalle. Tällä stoolilla, eli tää on käytännön Firebirdi, niin sieltä feidit korille. Jes, se oli aika nätti lähäri, josko se 5 metri putille jäänyt. Ja hyvä. Ja hyvä. Tämmönen pikku testeri siihen jätettiin. Heti kun on vähänkin alkuväylillä käsi tärissy putin kanssa, niin alkaa tämmönen 5 metri puttikin tuntuu haastavalta. Joo, ei se nyt kyllä kovin hyvältä tuntunut. Meidän lipsahtaa oikealta ohi, mutta pääasiat meni. Väylä 4, 193 metriä, par 4. Mun mielestä radan vaikein väylä, koska tästä tulee tosi helposti isoa tulosta. Tässä on tämmönen, mitähän mä sanoisin, 3 metriä leveä. Vähän levenee tuo pidempään koivukuja, joka tekee pienen oikean lenki, sit tosi jyrkästi vasemmalle ja sitten on vielä pitkä lähestyminen koriin. Mikä tahansa paikka oikealla tai vasemmalla, niin usein paras ratkaisu on tsipata takas väylällä. Sieltä ei pääse niinku mitenkään eteenpäin. Katsotaan, miten lähtee. Ja tosiaan tällä väylällä, niin tässä kohtaa nelosen, niin voittaa varmaan strokein kisoissa.
Jep, kovaa antsaa vaan. Pitää kyllä antaa aika rajua, koska ei halua, että se liian aikaisin kääntyy vasemmalle. Näyttää tosi hyvältä. Se oli tosi hyvä. Ehkä se jäi muutamien puutaan, mutta nyt ollaan päästy sen pahimman vaiheen ohi. Eli nyt ei tarvii enää tsipata väylällä, että pääsee jatkamaan, vaan nyt pystyy jo seiftaa paariikin, jos haluaa. Niin kuin sanoin, tästä paari, niin aivan loistava, jos pääset neljän väylän jälkeen äijänpellossa nollilla jatkamaan. Et mun tasoinen pelaaja ainakin. Tietysti proot varmasti tykkäisi olla vähintään 2-3 alle, mutta loistava avaus. Ja sieltä jatketaan. Vähän jäi ehkä vajaaksi, eli parhaat avaukset tulee tuohon vielä parikymmentä metriä eteenpäin. Ja pitäisi heittää vasemmalle, ei muuten. Siellä on OB, alkaa tuosta oja. Eli jos tekee missin, niin tuonne oikealle, niin yritän saada se jopa pikku ansassa, koska jos se menee liikaa oikein, niin se ei ole paha. Siellä ei oikeastaan mitään vaaraa. Kunhan ei osu tuohon ekaan puuhun nyt. Eli sen vasemmalta puolelta yritetään. No annoin sille liikaa antsaa, mutta toi oli niinku se, toi oli se virhe, mikä tässä kannattaa tehdä. Ei se nyt ollut kovin häävi heitto, mutta pelataan tuloskierroksia, niin yritetään pelata parhaan mukaan eikä oteta turhia riskejä. Niin tästä, niin kuin sanoin paari, niin erittäin hyvä. Tuollainen tilanne, missä OB on tuolla ja se alitajuntaisesti. Okei, vaikka mä tiedostin, että jos mä teen virheen, teet tänne, mutta sitten kuitenkin jotenkin se vaan kompensoi liikaa versus se, että sä oikeasti luottasit siihen sun kiekkoon. Niin kuin toikin, kyllä mä tiedän, että toi on alivakaa. Kyllä se pitäisi nostaa hyssästäkin ja mennä oikealle, mutta silti liikaa alitajuntaisesti. Pitäisi vaan luottaa enempi. Se on mentaalipuolen juttua niinkään, ei varsinaisesti tekniikkaa. Nyt meni vähän paremmin kuin variston askelputti. Ei ollut puita niin lähellä. Hyvä puoli tässä on se, kun kamera rullaa koko ajan, niin tulee keskityttyä vähän enemmän. Ja jos vertaa ihan kasuaalirundeja, niin huomattavasti parempi alku, nyt kun joutuu oikeasti vähän keskittymään, mitä tekee. Väylä 5, 81 metriä. Ja monen loivasti oikealle kiertävä, eli täydellisesti mitoitettu forelle, jos olisi hyvä fore. Toi 80 metriä alkaa olla itsellä aika maksimeita. Eli backhandilla on tosi vaikea päästä mun mielestä ihan nostolle. Tällä suht alivakaalla midarilla yritän vaan heittää suoraan oikeastaan, niin se pitäisi luontaisesti kääntää vähän tonne. Taas mä nykäsin ton ihan liikaa tonne oikein. Jäi vissiin ton reunaa kuitenkin. Aika vaikea alku. Kori näkyykö sieltä puiden välistä. Tää jäi tähän reunaan onneksi. Oho, foreneppiä vaan. Kyllä tässäkin joutuu vähän niinku katsoo mihin heittää. On toi sen verran pieni. Tää aika kevyt neppasu saa olla. Joo, noin ei kannata tehdä. Hyvä ja huono rundi ero on niin suuri tässä amatööripelaajalla, joka vielä etsii tekniikkaansa ja muita. Et vaikka mentaalipeli olisi kuin kohdillaan, niin joskus se tekniikka vaan pettää. Ja hyvän ja huono kierroksen ero voi olla aika suuri. Oho. Vähän valehteli, ei tähän nyt 15 metriä jäänyt. Semmonen 7-8 metriä ehkä. Vaikka mä treenaan kyllä straddleäkin, mutta ei se silti se kovin hyvältä tunnu, kun joutuu sillä puttaamaan. Oi, olipa huono. Turha bogi. Nyt pitää vaan päästä siitä edellisten väylien kämmistä ero, koska itselläkin se nyt vaikuttaa siellä taustalla, että käy nyt putteja, että ihan turha missasin vasuria tosta. Tää on kiva väylä. Väylä 6, 166 metriä, par 4. Ja tonne sviittiin semmonen
90 metriä. Tuossa Mando vasemmalla, ei tuu yleensä peli. Ja 90 astetta vasemmalle ja sit korjaan siellä loivasti oikealla. Eli tässä pitää olla tosi tarkka avaus, että on edes mahdollisuus päästä yrittää pöröä. Siellä 90 metriä pitäisi mennä loivaa hysseä. Ja mitä enemmän pääsee tuolta päästä vasemmalle, sen helpommaksi toi toinen heitto muodostuu. Chargerissa on sen verran vakautta, että pienessä hyssessä kun heittää, niin se pitäisi feirata tuolta sviitistä vasuriin. Vähän liian suoraksi meni. Jos pitää nyt päästä enemmän vasempaan, nyt voi olla aika vaikea toi toinen heitto tossa. Vähän tää tuli liian pitkäksi. Kori näkyy tosta metsän läpi tonne ja nyt jäi tää kulma tosi pieneksi tonne korille. No, tässä ei hirveästi ole vaaraa tuo koriympäristössä muuta kuin sitten hirveä toi ryteikkö. Tässä tää on tosi vaikea, hitto. Tästä on vaikea saada tuota antsaa noin jyrkästi ilman, että se tulee rollerikulmassa alas. Korkea, mutta nokka alhaalla. Kokeilla. Spikeilla. Tää on tosi alivakaa putterin. Älä osu. Pahus. Suunta oli ihan hyvä. Joo. Päästiin 25 metriä etene. No, tossa ei ole enää mitään vaaraa, että tosta pitäisi päästä neppaan forella korille. Reilu 30 metriä varmaan nepattua fore ylivakaalla midarilla. Ei se lasten katsottavaa toi meikäläisen fore tällä hetkellä, mutta päästiin nyt sentään nostolle, jos ei mitään muuta positiivista löydy. Vielä on väyliä elin. Päällä 7. Tää on tosi hieno par 5 ja myös äärimmäisen vaikea. 280 metrinen OB alkaa tosta, eli koko matka oikealle ei saa mennä. Tossa näkyy tikkurivi. Sviitti on tommonen puska keskelle väylää. Se on noin 120 metriä, 115 metriä muistaakseni. Tosi vaikea. Nyt ei onneksi tuule, mut oikealle ei saa feirata, se on OB. Vasemmalla on niin tiheätä puustoa, että sit pitää vaan chipata väylälle. Se on pakko heittää se reilusti yli satkun, muuten se feidaa tonne huonoon paikkaan. Et tää nyt on vähän kulunut alivakaamaksi tää mun chargeri. Mä en tiedä, onks nyt saanut vähän enemmän spinniä, mutta tai johtuuko se tosta, että tää on saanut vähän osumaan, mutta tää ei pitäis kuitenkaan päästä lipsahtaa tonne oikealle. Ja joo, pienessä hyssessä kohti keskellä olevaa koivua, niin se vähän sit suoristaisi siitä toivon mukaan. Se näyttää aika hyvältä. Aika nuhanen tommonen lyhyt, mutta pitäisi jäädä. Jes. Keskelle väylää. Toi on tosi hyvä paikka itse asiassa. Pituutta nyt ei ollut hirveästi, ehkä 100 metriä, mutta tosta pääsee tonne. Unohdin muuten selittää, miten tää väylä jatkuu loppuun asti. Sori. Pääsee tonne koivukujaa sit heittää. Se on tosi kapeeta. Paljon puita keskellä väylää. Pitää päästä vähän suoraan sit oikealle, sit jyrkästi vasemmalle ja siellä on koria. Tästäkin taas paari, niin on erittäin hyvä suoritus ainakin tämmöiselle amatööripelaajalle. Joo, distanssi jäi vähän uupumaan, mutta positio, jos tän sais tän avauksen niin, ettei tarvitse heittää, niin ottaisin joka kerta kyselemättä, että sais tästä aina jatkaa toisella. Mä laitan myös tuohon alas linkin tosta videosta, minkä mä katsoin pari päivää sitten Eaglen jotain distanssitipsejä ja itse sain selkeästi enemmän spinniä kiekkoon sillä mitä hän opettaa tuosta ranteen positiosta. Mä en lähde sitä opettaa, mä en ole ekspertti, joten käykö katsoa se Eaglen video vaikka, niin voi olla jotain hyötyä. Eli pitää saada pitkä loiva antsa tuolta oikealta, joka ei tule cutrolleriksi, ei feidaa vasemmalle, vaan lopettaa tuonne fairwaylle. Eli lähden Insanity. Tää on siis alivakaa. Luottais siihen, että kun se heitetään hyssessä, niin se kääntyy. Ja vasempaan reunaan pieni hysse ja sitä antaa kiekon liikkuu oikein. Joo, ei sen katastrofi ollut. Otetaan sen verran takas, se oli aika monen katastrofi. Lentorata oli tosi hyvä, enemmän vasemmalta linjani.
Mutta nyt joo, en tiedä näkyy kameralla, mutta hirveät kikit tonne oikealle. Nyt on tekemistä baariin jopa. Joo, tässä on hyvä paikka taas laittaa edelliseltä videolta tuttu barspin klippi. About 125 feet away, I got nothing. Tässä ei ole absoluuttisesti mitään. Liian suuri riski tosta, elikkä putti väylälle ja toivotaan, että kolmas heitto on vähän parempi. Ja piti sanoa tietysti, että neljäs heitto, tuohan oli kolmas. Ja nyt meillä on siinä sit tuolla oikealla tommonen reitti korille. Ei ole helppo heitto sekään, se pitäisi olla ylivakaa, joka lähtee flättinä ja sitten tota peidaa korille. Eli ylivakaalla väylällä driverilla, niin näyttää aika hyvältä. Älä osu siihen koivuun. Se osu siihen koivuun. Ei se sit ollutkaan hyvä. No, ei voi mitään. Joo, kyllähän tähänkin nyt jää sit vielä mietittävää. Jäi vähän mietittävää, koska tässä on toi puu. No joo, ei hirveesti. On kyllä aina vähän riskaapeleja. Nää joutuu heittää luonnottomasta asennosta. Mihin se sit menee, mutta se oli hyvä. Väylä 8, 101 metriä. Loivasti oikealle kääntyvä. Monelle fore. Foren pitää mun mielestä vähän nostaa pystyä ja sit feidata, että se on aika vaikea heitto ehkä. Joo. Siinä ei ollut mitään nähtävää. Nykäsin liikaa antsaa. Pieni on kolo. Joo. On kyllä riski osuu tuohon ekaan puuhun. Että joo. Pieni hipsu puusta ja rollit. Ja no, taisi se putille jäädä kuitenkin. Joo, vaikeeta on. Vaikeeta on pelaaminen tänään, mutta tää kerran mainittiinkin, että hyvä ja huono päivä ero heittelee aika rutkasti. No, kausi on onneksi pitkä ja vasta alussa ja näin päin pois. Niin. Väylä 9, 183 metrinen par 4. Sellainen väylä, jossa en tiedä montako kiekkoa on hukannut, varmaan plus 10. Aivan hirveet puskat oikealla ja vasemmalla koko matkan, OB vasemmalla koko matkan. Sitten 90 astetta tuot päästä, sinne sviittiin 120 metriä suurin piirtein. 90 astetta keskellä väylää, puita, puskia. Autti on noin 5 metrin päässä korista. Että jälleen kerran, niin kuin alussa puhuttiin, niin vaatii kaksi todella hyvää heittoa tää väylä. Jos on hyvä fore ja tykkää mummottamisesta, niin heitä forehysse tuolta 100 metriä keskelle väylää. Ja sit sieltä päkkärihysse. 100 metriä about. Suurin osa tekee virheen, että ne vaan feidaan vasemmalle tuonne auttiin ja siitä voi vielä pelastaa paarin. Mutta toi toinen heitto ei ole niin hankala, jos sä saat ees sen, sanotaanko, että 90 metriäkin kun saat tästä tiiltä, niin sit se on vaan niinku iso hysse sen jälkeen. Et toinen heitto ei ole teknisesti haastava, mutta tää on. Tässä yleensä tuulee vielä nyt ehkä pieni takatuuli, joo. En tiedä montako kertaa mä oon kääntänyt tän liikaa yli. Mä haen semmoista hallittua 90-100 metrin heittoa nyt, kunhan pääsee johonkin, mistä voi muutama askeleen vauhdin edes ottaa. Nyt ihan liian korkealla ja nyt se vaarassa. No ei jaksa onneksi OP:lle. Se vähän harmittaa, että tulos oli loistava, mutta heitto itsessään aivan liian korkea, mutta onneksi oli sen verran alivakaa, että se ei sitten lähtenyt heti feidaan vasuriin. Tosta nyt semmonen reilu satkun hysse ehkä korille. Tämmösille, kun meikäläinen, jolla on tämmönen pikkuriikkinen lapanen tässä lajissa, niin tää on tosi hyvä sweet spotti. Vaikea ehkä nähdä korja, se on tuolla ryteikön takana, mutta nyt tästä on semmonen ihan kiva
Voi jopa standstillistä heittää hysse. Onks tää justise, eli midari vai väylä driveri? Onpa paha valinta. Mä heitän justise, se ei ainakaan mene pitkäksi. Mitä ootte mieltä? Mitä tässä pitäisi heittää? Näyttäis aika hyvä. Jos jaksaa noin. Tätä on tosi vaikea hahmottaa. Se on joko nostolla tai sit se on autissa. Jompikumpi. Se oli oikein mallikkaasti suoritettu väylä. Oppikirjan mukaisesti. Bullseye. Tosi hyvä. Väylä 10. 191 metriä par 4. Tässä on mando oikealla. Estää vaan noita hyssejä tuolta. Muutahan tuolta pääsis isokätisen pellolle heti. Tässä menee tämmönen aika jyrkästi oikealle kääntyvä kuuluisen dogleg. Ja kori on sitten suojelu metsän siimeksessä. Ja kuten äijänpellon moni muukin väylä, niin kahta erinomaista heittoa haetaan. Nyt kun ei tuule yhtään, vähän alivakaamalla Insanitillä, niin mullahan on kaksi niittää. Punainen, mitä avasin äsken, ja nyt tää vähän alivakaampi. Sama muovi, mutta mä oon huomannut, että alivakaampi ja sama painokin. Niin suuri virhe on ehkä feirata vasemmalle ajoissa, eli heittää keula pystyssä ja sitten ollaan ongelmissa. Tästä pitäisi aika pitkän siivun haukata, jos haluaa pirkkoa metsästä. Että on tuon avonainen pelto, mihin pitäisi sitten melkein päästä. Eli vähän se oli myös nokka pystyssä, hipsas tohon koivuun. Se lähti hyvin kääntyyn, mutta nokkakulma aiheutti sen, että se olisi todennäköisesti feirannut ajoissa tonne vasuriin. Eli ihan hyvä. Tosta tuskin on mahdollisuuksia pörölle nimittäin. Tosta on korille nyt ainakin 120 sanoisin. Nyt kun meillä on tää lelu käytössä, niin otetaan siitä nyt hyöty irti. Ja ihan vaikka mielenkiinnon vuoksi katsotaan, että paljon tonne on matkaa. 117. No, teoriassa on mahku päästä, mutta vaatii aikamoista leiskautusta. Ihan hirveesti ei ole vaaraa, kunhan pääsis nyt vaan metrejä. Antsaa vaan tonne. Katsotaan mihin pääsee. Kylläpä oli huono. No, tuota saa tehdä töitä sitten paariinkin jo. Huolimattomia virheitä. Matkaa ei nyt ole hirveästi, mutta tuossa on kyllä niin paljon puita, että hyvältä näyttää. Jees, jäi siihen vähän putattavaa, mutta 6-7 metriä varmaan, mutta toivotaan, että saatais nyt pidetty pari, ettei heti päivän ainoata birdietä kumota. Nyt olisi hyvä paikka. Tää päivä ensimmäinen hyvä puttikin. Ai että, kyllä on raskas. Kyllä on raskas päivä tänne. Väylä 11, 98 metrin par 3. Mando on tossa oikealla. Tuolla on taka-autti. Vasemmalla ei ole auttia. Mun mielestä pitäisi olla ehkä toi vasemman puolen oja, niin se vähän vaikeuttaa sitä, koska ton voi nyt aika helposti, ei helposti, mutta voi siis tavallaan mitään piittaamatta mistään, niin heittää vaan jotain. Jos se feidaa vasuriin, niin siellä on silti putti. Jos tuossa olisi vasemmalla myös autti, niin se vähän pistäisi miettiä, että millaista heittoa tuonne voi heittää. Mulle ei ihan taida midari tonne riittää, niin tätä vakaata tiipparia. Oho. Vähän se näytti, että se olisi jopa jaksanut porata sinne oikealle niin kuin pitikin. Osui tuohon oksaan, mutta ei voi mitään. 30 metriä ehkä. Mitä tästä 25 jäi. Joo. Seuraavalla väylällä. Väylä 12, 117 metrinen par 3. Kori on tuolla vähän oikealla. Oikean käden päkkärillä aika vaikea heitto. Pitkä,
koko matka oikealle menevä. Mut joo, tosi vaikea pörö. Tosi pitkä heiton vaatii. Driverilla kokeilee. Ei tuule yhtään. Yleensä tää osuus, kun alkaa äijänpellossa, kun tää aukeaa tää pelto ja se monta väylää pelataan näin päin, niin sieltä tuulee aina vastaan. Mut nyt tota ei. Tota vasenta reunaa yritetään hyssessä, joka sit taittaa yli tonne. Näyttäisi ihan hyvältä. Vähän se stoolas liian aikaisin. Ja tota, joo. 25 metriä ehkä. Se oli pienestä kietseä lähtenyt sukeltaa tonne loivasti oikealle. Sit se olisi ollut ihan täydellinen, mutta... Jaako? Olisi kyllä kivaa, kun olisi semmonen Calvin Heimburin range noissa puteissa, niin voisi tästäkin runaa vaan paikalta. Se on ihan älytön, millainen putti sillä on. Paaria. Paaripoki. Tosi tiukassa on ne birdit, jos meinaa viimeisiltä väyliltä vielä ottaa, mutta ainakin on jotain, mitä parantaa. Jos taisi helppoa, niin kaikkihan tätä harrastaiseksi. Niin... Väylä 13. 186 metrinen par 4. OB on tuossa koko matkan oikealla. Vasemmalle ei kannata joutua. Taas kerran vaaditaan kaksi hyvää heittoa. Ei ole kovin pitkä, mutta tuossa on tuo aukko, niin siitä pitäisi päästä mieluusti vähän oikealle. Sitten sieltä aukeaa hyvä hysselinja korille. Tietysti mitä pidemmälle pääsee, sen lyhyempi se hysse on, mutta on tosi vaikea päästä pitkälle ja suoraan. Eiköhän me taas lähdetä sillä alivakaalla linjalla. Pakkohan näinkin jo joskus oppia. Hyvin se lähti driftaa. Se meni itse asiassa tosi hyvää paikkaa. Ihan ok. Ok heitto. Tosta on vielä niinku aika hyvä mahdollisuus pörölle, että nyt tarvitaan ehkä 100 metrin viiva 80 metrin hysseenä. Joo, se mistä aikaisemmin puhuinkin, toi pelto kun aukeaa tähän, niin tossa kun kävelin kiekolle, niin on pieni vastane. Se aina unohtuu, tuolla tiillä ei tuntunut yhtään. Niin se, katsotaan kuinka paljon mun arvio oli pieleen. 90 metriä tällä tosi vakaalla väyliksellä, niin kohti tuota koivua ja sitten antaa siitä luontaiset feidit toivottavasti korinne. Vähän liian aikaisin lähti ehkä feidaan. Tosi paljon aikaisin, olipa huono. Olisi pitänyt pystyä parempaan. Nyt jää aika vaikea paikka tänne puskaan. Saadaan me tästä normaalia. Tässä on niin kauhean lampi vielä eessä, että en mä uskalla. Joo. Baari. Harmi. Näitä mahkuja tulee aika harvoin täällä äijänpellossa. Tämmöiselle keskivertopelaajalle. Nää pitäis kyllä hyödyntää, mutta ei voi mitään. Täällä 14, par 5, 284 metriä. OB on tossa pellon reunassa. Suoraan eka 170 metriä, jos viitspotti. Pitää katsoa, ettei heitä pitkäksi sitä, ettei mene taka-auttiin. Sit sieltä lähtee tommonen jopa niinku vähän taaksepäin lähtee väylä kääntymään tuolta pitkältä. Paari tästä väylästä niin on aivan loistava. Mitä enemmän pääsee oikealle ja pitkälle, sen helpompi se kulma on sit saada pidemmälle tonne toiselle heitolle. Joo, kunhan ei tee noin. Voi vitalis. Jos ihan rehellisiä ollaan, niin mun muistaakseni tässä on tää kaatunut OB-tikku. Tää OB on tehnyt tähän tämmöseen pienen landing zonein. Jos ei oo, jos se olisi suora rivi, niin sit tää olis OB:lla, mut mä nyt pelaan tän niin, että tää inboundsis. Jos mä teen virheä tässä, niin kertokaa toki. Mut joo, tiedätte ainakin, että en tahallani tee tässä nyt sit virhettä, mutta kertokaa, jos joku tietää paremmin, että kuusko tässä olla OB-tikku. Mä muistelin, että kuuluu. Jes. Joo, toinen heitto. Tuonne vasemmalle pitäisi päästä pitkällään. Siellä on vastatuulet ja kaikki, niin
Haastava on. Jos se ei osu noihin puihin, niin se on tosi hyvä. Se oli tosi hyvä. Mä olisin saanut jäädä enemmän oikealle, koska mulla ei ole sellaista flexforea, mikä riittää. Se on tuolla ryteikön takana toi kori. Vitsi kun mua ei se vaan riitä se fore tonne. Ihan sama mitä tässä yrittää. Tässä pitää vähän käydä tuurikin, mutta katsotaan. Jos menee läpi sieltä. Ei mennyt. Jaa no. Kyllä tähän niinku näkymä jäi. No en tiiä. Ei vitsi toi oksa on tossa just edes. No kokeillaan. Straddlesta olisi ehkä saanut paremman yrityksen. No jos me nyt ei oltu OB tuolla, niin kuin mä uumoilen edelleen. Käsi pystyy virheen merkiksi, jos olen väärässä. Niin paari tästä saatiin ja se on tota... Mun mielestä hyvä suoritus. Väylä 15, 285 metriä ja tuolla on saari väylän päädyssä, mihin pitää sit heittää. Ja OB menee tässä oikealla. Sviitti on joku 120 metriä matkaa. Noin puut, mitkä tossa on, jos sinne feidaa väliin, niin se ei ole mikään katastrofi. Siellä on aika paljon tilaa joka puolella. Nyt on takatuuli ja mä voin vannoa, kun me kävellään tonne, niin tuulee vasemmalta oikealle. Se tuulee aina tuot sama. Se näyttää aika hyvältä. Ei se kovin pitkää ole, mutta... Meni harmittavasti ehkä sillä, että ei saa heitetty vauhdin kanssa, mutta toi on jo... Tossa ei ole vissiin enää yhtään puita edessä, niin tosta saa... Tarvii ehkä 100 metrin heiton, niin sitten on lähäri helppo jo sinne saareen. Oikein hyvä. Tää tuli onneksi sen verran tähän väliin just, että tästä saa jopa pienen vauhdin. 100 metriä tonne, niin tietysti mitä pidemmällä pääsee tonne saaren kärkeen, niin sen helpompi on sitten jatkaa. Toi on aika hyvä. Aika hyvä. Itse asiassa tosi hyvä. Jos se olisi fore, niin tää olisi helppo lähäri, mutta ei oo. Ei saa tulla kulmassa tuohon mäkeen tai se rollaa OB. Eli tuolla on hyvät stopit takana, eli jos tekee virheen, niin lyö pitkäksi vaan mieluummin tuonne. Nyt on paha niinku rollin vaara niin sanotusti. No, pysättiin inboundiin, mutta joo. Joo, tuli liian kulmassa tuohon mäkeen. Pitkä pöreputti. Saataisko me yksi hyvä putti tälle päivälle? En mä tiedä. No, sorsa. Meillä 16, 73 metriä, par 3. Kori näkyy tuolla kapean puutunneli päässä. Oli vähän liikaa antsaa. Hyvä sektori. No se itse asiassa pomppi. Se on varmaan ringissä, mutta no. Joo. Liikaa antsaa, mutta pääasia nyt on sun sektori, niin jotain positiivista voi ammentaa tästäkin rundista. Joo, se tuli yllättävän lähelle tähän. Tietysti suoraan tuo puu edessä, mutta matkaa ei ole kuin se kuutisen metriä. On kyllä tosi huonoa tekemistä. En mä tiedä enää mitä mä sanon. No, onneksi puttia. Helppo treenata mökin. Tokavika väylä 17. 127 metriä. Tosi vaikea muotoinen. Suoraa pitkää sitten iso feidi tonne vasuriin. Vaks mä heittäisin 125 metriä joka päivä, joka heitolla, niin mä en tiedä miten mä silti pääsisin tonne. Tää on jotenkin niin erikoisen muotoinen. Se oli itse asiassa muuten todella hyvä. En ole varmaan ikinä avannut noin hyvin tähän väylään.
Joo, onhan tää hirvittävän pitkällä vielä korista, mutta siis tää on omalle distanselle aika niitä maksimipituuksia. Kun ei saa tuota kroppaa mukaan heittoa. Tosi vaikea korjata niitä ajoitusvirheitä, kun on heittänyt tuhansia heittoja väärin. Vaikka mä tiedän tasa tarkkaan, miltä näyttää hyvä heitto ja miten pitää asioita tapahtua, niin se on niin. Se vaatii, varmaan sanotaan nyt yhtäkkiä sitä 100 tuntia tässä kenttätreeniä, että saisi se vaihdettua, mutta katsotaan. Yllättävän hyvä. Runi oli sekin. Paari tästä. Ihan jees. Viimeinen väylä. Väylä 18, 192 metrinen. Paar 4. Vaikea väylä. Tosi pieni kolo tossa, koivukuja. Sitten lähtee loivasti pitkälle oikealle. Mitä pidemmälle pääsee tonne aukosta oikealle ja suoraan oikeastaan, niin se helpompi on sit lähäri, vaikkei sekään helppoa. Et sanotaanko, että jos 120 metriä kiskaset tästä tiiltä, niin sitten on helppo lähäri, mutta oi vitsi, se on ollut hyvä. Nyt se on lähempänä tuota toista koria kuin tuota väylää. Joo, täältä ei kuule kauheasti ole tehtävissä. Oksakin. Tästä lähtee pöröputti. No, ollaan väylällä kolmen jälkeen. Näyttää hyvältä, kun aivan Rangefinderi par nelosella, kun neljäs heitto lähtee täältä jostain 120 metrin päästä. No, 120. Liikaa. Joo, ei se jaksanut. No, se oli aika lyhyt heittokin, mutta mitäpä tähän nyt sanoisin? Tupla bogi. Oho. Joo, olisiko sitten plus 4 ollut tää päivän tulos. No,